Meillä on täällä vielä bileet illalla. Oh, tämä on niinku huipentuma. Oh. Katsotaan se paja nyt tässä ensimmäisenä. Mahtavia. Niin. Hello. Me tultiin tänne Kivisavun taidetilalle. Joo, tässä meillä on Puujumal-puiston kaksi taiteilijaa. Joo, mä oon Kari Kaapo Manninen ja on tuossa heilustanut kirvestä ja moottorisaa ja meillä on mitäkin vempainta ja on tullut tehtyä muutama hahmo. Ja... Minä olen Jari Antila, Kivisavun isäntä ja tässä samassa jutskussa niin kuin mukana aika tiukasti. Joo, täällä on tää pajats. Oi. Täällä on tää rekvisiittaa kyllä Jarille ihan sopivasti. Nää on kaikki niin kuin tältä tilalla olleita työkaluja, että ei ole niin tavallaan... Ei tänne ole mitään tuotu. Kaikki on ei ole, kaikki on tehty. Kyläsestä ja kun mä muutin tänne uudestaan tänne taloon, siis kotitalooni, niin tää oli liiteri, tää oli ihan täynnä puita ja sitten mun oli pakko se liiteri rakentaa tänne ja että mä saan tänne niin kuin tää huoneen käyttöön. Onpa hieno. Mä ajattelin, että tää on vaan niinku taideteos tässä. Se oli oikein ollut, mä en ole tehty. Se oli mä oon joskus käynyt tuon Pirkkalan taidekoulun ja siellä oli yksi kesätyö sillä lailla, että oven kokoinen taideteos. Lumilinnagalleria tuo Kuusamon Rukalla joskus, niin se toimi sen Lumilinnan ovena kanssa sitten ja nyt se on täällä. Sen läpitte on tuon oven läpitte 30 000 ihmistä käynyt läpi. Jäätelutalla. Oli. Hetkinen. Siitä on kävellyt paljon enemmän kuin 30 000. Siitä on käynyt 60 000 ihmistä läpi. Se oli kyllä siellä, joo. Kaikki on jättänyt siihen vähän energiaa. Nyt se on täällä. Niin on. Niin. Jykevät saranat ei ole kulunut puhki. On kyllä tosiaan hieno tunnelma täällä. Ja mä halusin jättää noin voimasiirtovehkeet ja moottorit kaikki tonne vielä, että tää on tosiaan toiminut ihan kyllä sepän paja siihen aikaan, kun 60-luvulla vielä tehtiin sepän töitä ja korjattiin niitä vanhoja koneita. Niin, että on sähkömoottori tuossa tehty voima-akseli. Mm. Toi on ollut toi lihatiin. Mahtunut lihaa ja suolaa ja sinne sen säilytty niinku ruokaa. Toi on mahtunut varmaan tyyliin pari nautaa, kun kaksi lehmää kuulemma kalutella talviseen. En ajatella, että siis on ihan käytössä ollut tommonen, että sinne vaan pannaan 500 kiloa lihaa. Ja... Eikä niin kauan aikaa sitten kuitenkaan. Mä 50 tuulla vielä. En mä tiedä koska, mutta mun isovanhemmat on niinku siinä, mutta se oli ihan yleistä vielä siis. Niin kyllä. Ei ollut jääkaappi. Mutta jotenkin tuntuu, että on unohtunut kaikki tämä vanha, mutta kyllä se pikkasen kun se rupeaa niin kelailemaan taaksepäin, niin ihanhan on tuossa just takana niin kuin vielä ihan tämmöinen keräilytalous näinkin vielä käsin. Niin. Voiko nyt vielä osata säilyttää tämä kaikki? Sanoppa mulle joo, olisi vielä siihen. Se on monesti siinä kohti, kun se on vielä aika lähellä, niin sitä ei osata arvostaa samalla tavalla, kuin mitä vaikka tästä 50 vuotta vielä eteenpäin. Niin. Niin se vielä enemmän arvostaa. Mm. Hirveän määrä kaikkea semmoista niin käyttökelpoista tavaraa on jäänyt ja jäämässä turhaksi, kun kännykällä voi tehdä kaiken. Että niin. Näin tarvitsee radio takaa. Niin. Mm. Kaikki semmoinen sitten niin koetaan täysin turhaksi ja heitetään vaan pois. Kukaan ei tiedä, mihin tämä päätyy, tämä tämmöinen teknologian murros. Jos se menee niin liian... Niin, kyllä se voi tehdä. Liian lujaa. Ihmiset alkaa kaipaamaan sitä sellaista niin luonnollisuutta. Niin, kyllä se on paljon mahdollista, että voi tulla semmoinen oikein kunnon pakitus siinä hammassa. Ja kuitenkin hirveän monet ihmiset niin dikkaa nyt tämmöistä, aina tämmöinen omavaraista talous on vaan kiehtunut ihmistä aina. Sen tietotaidon tavallaan niin kuin vielä niin kuin siirtäminen eteenpäin. Tuossakin oli yksi kaveri, oli joka siis 70-kymppinen kaveri, niin hänen lapsuus oli ihan täysin, että hevosella tehtiin kaikki työt ja säilettiin ja kaikki niin kuin ruuattiin niin kuin tavallaan, no suolattiin suunnilleen, meneekin ihan tuonne 60-luvulle ja se että ei ostanut oikeastaan kaupasta juuri mitään. Niin. Suolaa ja jauhoja. Niin. Ja jauhotkin ne teki itse, mutta niinku ihan siis tosi vähän, ja se on kuitenkin ihan just tossa tapahtunut. Niin tossa, noin. Alko luettelemaan, että mitä kaloja pyydetään, mihin aikaan vuodesta, ja milloinkaan niinku hauen ja matikan ja ahvenen kutu ja kaikki ne. Ne niinku rytmittyi silleen ihan vuoden ympäri kaikki ne pitää tehdä ja mistä hankitaan ruuat. Niin oli hyvin mielenkiintoista kyllä kuunnella, että tuommoista tietoa on joku vielä käytännön tietoa, että sekin lapsena oli sitä niinku pyörinyt. Mitä sitten, kun se unohtuu, niin mistä sen niin, saa takaisin? Kyllä, kyllä. Elää sen luonnon kanssa, että tietää nuo asiat. Niin, sekin on tosi arvokas heppu kyllä, niin se tietysti itse asiassa lapsena kyntänä hevosella peltoja ja äistänyt. Perunan jauhojakin olisi isä tehnyt vielä, kuulukaan, että sitä voi himassa tehdä, mutta ennen on tehty. Niin. Jauhitavan ne perunat, se antaa kuivaa sellaiselle levylle ja sitten sieltä jotenkin ne sitten pitää niin jossakin vaiheessa. Tässä koen sitä tehdä nyt. Tuommoinen just kiinnostaa nyt taas ihmisiä, koska sitä on erkaannuttu sen verran. Ei. Sitten se taas on semmoinen uusi.
kyllä. Asia ja on se paluu sinne juurille ja ehkä jos kaikki on kännykät ja muut, niin sitten kaipaa sitä luontoa. Niin kuin sama niin. Meillekin, että me halutaan jonnekin maalle. Niin, niin. Oletko sitten niin mistä päin te olette? No me asutaan nyt autossa, että meillä ei ole semmoista mitään virallista paikkaa. Okay. Meillä on niin virallinen osoite, mutta me ei kutsuta sitä kodiksi. Joo, se on niin semmoinen työpaikka. Meillä on semmoinen yritys, että me käydään lasten synttereille esiintymässä. Just niin kuin satujutut ja luonto ja kaikki semmoinen on niin siinäkin tärkeää. Joo, joo. Niin, aika mielenkiintoinen meininki. Joo, se on semmoinen kuin juhlaprinsessa. Tämä on muutama prinsessa, ketkä sitten käy. Tero on enemmän kuskina, että ei sieltä ole prinsessana esiintymässä. Tausta joukoissa. Niin, niin. Okei. Okay. Se on niin se semmoinen, mitä me tällä hetkellä tehdään, mutta se unelma on tosiaan rakentaa linna. Okei. Okay. Semmoinen oikein satulinna. missä olisi just sitä luontoa. Ja jostain me pongattiin nämä puuveistokset, että mikä olisi sellainen meillekin mielenkiintoinen, että olisi ihana tehdä puusta sinne tosi paljon. Linnaa ja... Joo, kyllä, kyllä. Ja tässä oli vielä se niin kuin metsä ja vähän tuommoista niin Kalevala-henkeäkin sinne, että muinaisuuskontaa. Niin, se on myös meille tosi semmoista tärkeää. Että... Niin, niin, se on suomalaisella kyllä hyvin lähellä sydäntä kyllä kaikki. Tämä muinaisuuskonto kyllä. Niin. Kyllä se niin kuin sillä tavalla edelleenkin koetaan tuontikamana kyllä tuo kristinusko, että ei sitä ole silleen... Ei sitä niinku ole sillä tavalla niinku rehellisesti ottanut suomalaiset koskaan. Se on vaan ollut sellainen vähän sellainen pakkopulla. Kyllä. Mutta tuo luontousko meni ihan toisella, niin swingi heti siinä, että se tavallaan on helpompi niiden kanssa. Se on aina pysynyt mukana. Oh. Jopa myös sellaisilla, jotka ei välttämättä edes tiedosta sitä. Niin se on silti. Niin kuin arkipuheissakin saattaa olla mukana, eikä sitä vaan edes ajattele. Itse tässä kun on kuukauden väistely, jota Jumalia, niin on helppo ollut sillä. Joo, niinpä. Ja myös ihmisillä, ketkä tulee tänne, niin tunnistaa heti. Moikka! Niitä hahmoja. Mennäänkö katsomaan, mitä te olette tehneet? Perehtymään tuohon savusaunan tavallaan ja rakentamiseen. Ja meilläkin sinne linnalle tulisi kyllä sauna sitten, että ehdottomasti. Niin, joo. Se on ensimmäisenä suunniteltu, että se tulee linnan torniin se sauna. Okei. Okay. Oi, lovia. Onko sulla joku oma suosikki? No tää nyt oikeastaan semmonen suosikki ehkä. Kietäjä Indomie eli Ilmarinen. Se on kyllä viisaat silmät. Tuo on varmaan semmoinen, mistä tolkki en ottanutkaan inspiraatiota siihen omaan. Joo, ei ole kyllä liittää käsittää. joo, hän tutkii suomen kieltä tosi paljon haltijakieleen siltä inspiraatiota. Niin, no niin, täällä on itse. Oi, Tapio ja Mielikki. Mä oon siis kirjoittanut semmoisen sadun myös, mitä mä en ole vielä julkaissut. Jossa on Tapani ja Tuulikki, okay. Jotka on niin näistä tavallaan semmoiset. No niin, tämän päivän hahmot sitten. Joo, ja ne on myös sattumalta minun ja Teron toiset nimet. Oho, se sattui sitten sopivasti. Kyllä, joskus elämä on niinku satua. Naapurin jätkän tuolta lehtikuusen sahattiin lankkoja. Joo, hurjan iso. Joo, tää on kyllä komeen näköistä lankkoa. On niinku kosteessa ja tolleen muotavasti, niin ei. Kyllä. Ei ihan homehdu. Mitä meillä on toista päin? Siinä on Tapio ja Mielikki. Tai Tapani ja Tuulikki. Niin, mä en edes tajunnut, että tässä on tuo peurasarvi. On kyllä hieno. Pienten eläinten suojelu ja kukkien kaitsija. Se on Tapio. Näkee ja kuulee kaiken. Tämä on Jussi Miettinen on Kuopiosta ja on tehnyt tämän Tapio ja sitten Pia Hovi. Jonka näyttely on tuolla, niin hän ensimmäisenä kertaa Attilika tekee myös tämmöisen puusta. Hän on erittäin taitava ja moottorisaha ja kirves pysyy hänellä kyllä tosi hyvin kädessä ja tosi hieno työ. Oli oikeastaan kiva niin päin, että näki hänen maalaukset tuolla ensin. Ja pystyy tavallaan näkemään tässä myös niitä maalauksia tavallaan. Joo. Hänen oma kädenjälkeen. Niin no. Selkeästi. Tämmöistä luovaa, niin kyllä se sitten kaikessa on vähän samaa tulokulma sitä. On kyllä, se on semmoinen oma. Aina laittaa itseänsä siihen vähän. Muutama työ on sellaisia, mitkä on mulla, niin kuin, mitä olen tehnyt jo aikaisemmin. Sitten meillä oli semmoinen veistoleiri tässä yhtenä viikonloppuna, millä oli tämä Jussi ja Antti sieltä Kuopiosta. Ne he tekivät sitten pari työtä kummatkin sinne viikonlopun aikana. Sen jälkeen mä sitten tässä olen vielä ollut pari viikkoa sitten tehnyt muutaman työn sitten vielä yksin täällä. Plus sitten yksi olavilainen, mikä tässä on pyörinyt vähän koko ajan mukana ja sitten on tehnyt aina näinkin sitten tässä. Niin kuin. Mulla on aina ollut semmoinen viettymys tähän muinaisiin luontouskontoihin ja sitten jo tiedetään, että niin kuin ennen muinoin oli vain puuta, materiaalia ja ihmiset kuitenkin halusivat tehdä jumalhahmoja ja veistoksia niin kuin lähinnä niin kuin maiden rajoille.
varoituksessa muille tai sitten joku tervetuliais, toivotus tämmöisiä hahmoja tai sitten haluaisi varmaan luoda vaan jotakin käsillä, niin puussa tehtiin paljon ja halusin jotenkin jatkaa sitä perinnettä, mutta kun ei töitä ole missään enää. No, kaikki on tuhoutunut ja sitten kirkko systemaattisesti myös tuhosi niin. Töitä paljon. No kaikki uhripuut ja kaikki. Niin, ne on hävinnyt kaikki. Tämä haave oli haudattava, kun ei ole enää mitään perintöä olemassa. Niin. Pitää aloittaa alusta ja mä tätä tutkin tätä juttua, kyselin niin kansallismuseosta ja muusta, että onko mitään, jäänyt mitään sellaisia palasia, minnekään on tämän löytynyt mistään suosta. Ei ole, mutta Ruotsissa sitten taas, kun siellä on se suomalaismetsät. Siellähän muutti 1500-luvun lopussa suomalaisia 20 000. Niin heidän mukanaan totta kai menimme sen veistöperinne sinne. Ja se on siellä säilynyt sillä tavalla, että siellä museot on tehnyt kopioita aina silloin tällöin niistä töistä. Ja siellä on edelleenkin olemassa pari kolme semmoista. Jollakin muotoa voi sanoa, että samasta perinteestä tehtyä työtä, kuin mitä siellä on tämä suomalainen veistöperinne on. Ja niin tämä koko homma lähtikin siitä oikeastaan liikenteestä. Me kaatettiin tuosta yksi puu, haapa ja ajettiin Ruotsiin autolla. Ja mentiin sinne museoon ja odotettiin työ sieltä museosta ja veistettiin sitten sen luona kaksi veistosta, mitkä on tuolla pääportilla. Ne tavallaan niin palautettiin ikään kuin sitten se veistoperintö niin. Takaisin Suomeen. Siis ajatellaan, miten iso asia se on, että se on niin kadonnut täältä, mutta te löytte sen takaisin. Niin, tämä on, niin se, tämä, aiku... tämä on niin se juttu tässä puistossa. Kulttuuriteko. Kyllä, kulttuuriteko. Toivotaan sitä, että tämä jotenkin tästä lähtee vaan poikimaan, että ihmiset niin alkaa tätä tutkimaan ja ehkä tekemäänkin sitten taas niin uudelleen. Että et ei tehtäisi vain pelkästään niitä karhuja mökkien pihaa, vaan vähän repertuaria vähän laajentaa, mitä se ennenkin on ollut. No, aika näyttää sitten, että mihinkä tämä päätyy, mutta tämmöinen pallo on nyt pantu liikenteeseen ja katsotaan, miten pitkälle se pyörii. Jonkun pitää se aina aloittaa ja sitten niin, seuraava pitää napata koppi siitä, että se sitten jatkaa elämistä. No. Meille voisi kyllä tulla linnaa ainakin Tapio ja Mielikki tyyliset patsaat sitten. Joo, tulee ilomieli tulee tekemään, jos tarvitsee. Mahtavaa! Eikä maksa mitään, voi sanoa. Ihanko totta? No ilman muuta mä tuen tämmöistä ajattelua. Että voi hyvää aika. Kohti. Voi kiitos. Joo. Teillä on sitten elinikäinen pääsy meidän linnaan. Sitten tornissa saanut lämpimään. No niin. Tosi hienoa. Vai että en kyllä arvannut tänä aamuna, kun lähti liikenteeseen, että pääsen tämmöisen tilanteeseen ja juttelemaan näistä asioista. Ja... Se on totta, kyllä se on ikuinen semmoinen tavallaan mielenkiinnon ja tämmöisen niin elämänvoiman lähdettää niin kuin omaa kulttuuria. Se niin kuin kiehtoo aina ja antaa voimaa. Miten mä sanoisin, niin elämän perusasioita, tämmöiset jutut. Tuo ihmiset yhteen ja on semmoinen olo, että on osa jotakin semmoista jatkumoa. Että sitä on tehty muinoin ja jatkuu. Niin. Ja... Ihmisenä olemisen tavallaan semmoisen kulmakiviä on se jatkuma. Mm. Koska niinhän se ennenkin oli, että kun se pahinta, mitä ihmisellä voi tapahtua, että se potkittiin pois sitä yhteisöstä. Niinpä. Se on niin ihan geenissä oleva semmoinen niin tarve ihmisellä kuulua johonkin ja olla jotakin osa. Sieltä se tulee tavallaan se tämä haluun olla tämmöistä asiakasta tekemisissä. Kiitos ihan hurjasti, kun esittelit ja on ollut aivan ihana tavata. Ja... Kiitos samoin. Täällä on ollut kyllä ihan mahtavia tyyppejä kaikki, ketä on täällä tavannut. Taloudellinen tulokulma on ihan semmoinen vaan, että jos nyt saadaan jotain, että saadaan niin suunnilleen sahan pensat. Jos joku haluaa maksaa vapaasti, niin saa maksaa, mutta jos ei ole rahaa, niin ei se siihenkään kaatua. Tästä kyllä huomaa niin kuin sen, että on sydämellä tehty ja tuodaan just sille yhteisölle. Jos on kivempaakin tehdä kuin ilmaisperiaatteella, niin sitten tavallaan jos joku sanoo, että ei ollut hyvää, niin entäs sitten? Ei tarvitse maksaa rahoja takaisin. Että tavallaan se on semmoista niin kuin vapaasti hengittävää se koko prosessi sitten, ja tavallaan sitten jää se semmoinen tietynlainen jännittäminen. Ja... Kyllä, ei tarvita mitään painetta siitä, vaan voi vaan luoda. Ja... Niin, se on paljon tulee parempi jälkeenkin sitten. Savolaisia haukia, no mun veli kalastaa aina keväisin kutuhaukia, niin ne on semmoisia vähän yli 10 kiloa hauen päitä kaikki noita. Sitten on aika julman näköisiä. Tiesi, että veljellä on niitä siellä ja se ei niillä ole sen kummempaa käyttöä, niin annas mulle ne, niin tehdään niistä jotain ja laitettiin sitten kurjalle hauen päät. Nyt näin osa taidetta. Me käytiin Lapista ostaa noita poronsarvia. Sitten tää on nyt ne työt, mitkä me tehtiin sitten siellä Saltsjöviikissä. Se on siinä Keski-Ruotsissa semmoinen pieni kylä. Siellä on sitten se suomalaismetsämuseo. Tää on jemmattu sinne niitä tietoja näistä suomalaiskylistä. Siellä on ollut kymmeniä niin kuin niitä kyliä, mitkä on suomalaisten rakentamia, kirsirakennuksia ja kaikkea, mitä nyt sitten onkin vielä tallessa aika paljon siellä. Ja niillä on ihan oma kulttuuri, siellä on ollut aika pysynyt niin kuin aika tavalla semmoisessa omissa oloissaan se suomalaisjengi siellä. Ja Suomea ei puhu enää kukaan siellä niin kuin tavallaan sitä alkuperäistä, sitä, että ne on 1900-luvun alussa hävinnyt ne suomen kielen
loppuun. Ja sieltä mun pikkuhiljaa liuvin nostin siihen pääväistöön. Kortlund-niminen henkilö, joka jossakin vaiheessa oli myös joku Kalevalaakin kirjoittamassa. Niin siellä oli semmoisia hankkeita, että se ajattelin, että olisi voinut koittaa itsenäistöä jopa se suomen kielen alue siellä. Oho. Ruotsin kuningas ei ihan hirveästi lämmennyt. Joo, kyllä se palopuhe kävi mulla paljon pitämässä, ettei nyt nostaa tästä ja itsenäinen valtio sinne keskelle Ruotsia. Nämä on niin kuin niiden alkuperäisten mallien mukaan. Joo, tässä työhän ei ollut yksi yhteen millään tavalla tuon näköinen. Me vaan tehtiin se tavallaan, niin kuin, tuotiin se työ sieltä museosta ja pantiin pihalle sinne meidän majapaikan pihalle. Ja fiiliksellä vaan alettiin tekemään ikään kuin, ei noita kopioimaan, vaan niin aikaisemman sukupolven tekemään työ, mikä on sitten innoittaa tekemään jotain. Aikoinaan kun ne on niitä tehnyt, niin ei ne ole ihan pikkutarkasti silloinkaan kattonut. Että... Ei, kyllä ne on tehty sillä tavalla ihan niin kuin tämän näköinen. Se oli vaan niin pystypuuhun tehty, katoin joskus. Oh, ihan vaan kirveillä mätkittyjä, niin kuin, kun eihän ne siihen aikaan ole mitään ateneumia käynyt ihmiset. Eikä... No ei, kyllä varmasti ihan taidehifistelyä. Ei, kyllähän vaan fiiliksellä vaan ja sitten haluttu vaan jotakin kertoa. Kyllä tässä on samaa henkeä. On, tässä on tämä sama ilmeikkyys ja tunnelma tulee näistä. Joo, ja sille jännä ajatella, kun on mennyt vaikka ihan päin helvettiä, vaikka joku maanviljelys tai joku metästäminen tai mikä tahansa tullut autoja ja ihmisiä kuollut, niin miten ne on tehnyt, kun rupeaa miettimään, että jos se huodotuuri on niin jatkunut, niin silloin ei voinut soittaa minnekään valtio virkamiehelle tai sairaalaan tai kellekään tai poliisille tai mitään. Sitten on vaan niin tiedetty, että joku jumala tässä on varmaan vastuussa, kun näin tapahtuu. Kyllä. Niin mitä sä voit sitten tehdä? Sitten teet puusta joku kuva, että se on vähän niin kuin laittaa se kuin sähköpostin viesti jollekin, että se on ollut vaikka niin ensimmäinen tekstiviesti tapa ollut. Kyllä. Vestää puusta joku pölkky jollekin nurkalla ja toivoo parasta. Kuulepa nyt Tapio, me muistetaan sinua, muista sinäkin meitä. Rupaa mielikuvitus laukkaamaan, kun rupeaa tuommoisia miettimään, että ukkonen lyö, niin sehän ei ole ollut mikään sähköinen ilmiö, vaan ne on tiennyt, että nyt joku ukko yli jumala on jotakin mieltä jostakin asiasta. Kyllä. Ei ne mitään uskomuksia ollut, kun ne on ollut tietoja. Niin. Nyt jumala tekee nyt näin. Kun ajatellaan sairauksia, että se on ollut hirveästi ihmisiä kuollut lapsena paljon ja 30-vuotiaana on joku selkä pänähtää tai jotain, niin se on ollut ihan goodbye. Aivan erilaista. Niitä on ollut ongelmia koko aika. Ja sitten kun ei ollut mitään tietoa, mistä enää niin johtuu, niin se on ollut aivan valtavaa niin se pääsi sen myyntijärjestelmä, että mistä tämä johtuu. Teinkö mä viime vuonna jonkun asian väärin? Kävelinkö jonkun puun ympäri väärää kautta vai mistä ihmiset tää tulee? Epäväärästä ehkä se. Saattaa olla, että on monenlaisia selityksiä aina löytynyt. Ja ehkä siellä niinku joku tyyppi on sitten, jolla on niinku enemmän itseluottamusta, niin se on sanonut varmaksi asioita. Muut on sitten sillä tavalla, että no, voi se on oikein olla. Vielä mä haluan sanoa vielä sen asian, mistä oikeastaan kun homma on nyt lähtenyt tämä idea. Ala-asteella kun oltiin uskonnon tunnilla. Ja siellä sitten oli tarroja, missä oli lampaita. Niitä pantiin sitten uskonnon kirjaan, tai sitten vihkoon, kun oli joku kappale luettu. Mä en ole koskaan nähnytkään lammasta. Mikä tämä se on? Sitten oli toinen, että Jeesuksen kuvia oli sitten toisia tarroja, missä semmoinen käyräkeppinen jätkä. Missä tämmöisiä äijä on olemassa, jota hän ei liity mitenkään mihinkään. Silloin vaan siinä tavallaan heräsi, että miten tämä voi olla, kun uskonkappaleita on kuitenkin tämmöisiä hengellisiä asioita. Ja niiden tämä visuaalinen puoli on tämmöinen niin ihan tuntematon, outo. Savossa oli karvahattupäisiä miehiä. Ei ihan pysty samaistumaan. Niin, että siitä jäi semmoinen vaivaamaan, että ne uskonkappaleet pitäisi kyllä olla lähempää, ilmassa tunnistettavia ja nimenomaan luonnollisuus. Sehän se homma idea on, että Raamatun storytkin, jos ne olisi kirjoittu niin Suomessa. Mooses olisi mennyt joku Päijänteen yli, niin se olisi ihan helppo ottaa tavallaan vastaan se juttu. Että... Niin kyllä siihen omaan elämään pitäisi pystyä liittämään se, että uskonto olisi niin kuin lähellä. Suomessahan se on metsässä. Niin, kyllä. Se on ihan vieressä, kun vaan olisi vaan... Niin, se pitäisi koulussakin tavallaan antaa se vaihtoehto. Ja sitten jos se olisi niin kuin arjessa mukana niin kuin aikuisilla, lapsetkin voisi tavallaan, tavallaan ottaa semmoisena luonnollisena asiana. Mm. Eikä nyt sitten myöhemmin opeteltuna asiana, vaan se olisi niin osa elämää olisi semmoinen niin tavallaan se syvempi ajattelu. Kyllä. Koska eihän uskontoa mitään muuta kuin syvempää ajattelua vaan. Niin, vaikka ei välttämättä puhuisi edes mistään niin kuin jumaluudesta, vaan just se luonto, että kun sitä vielä enemmän. Että ei tarvitsisi opettaa sitä, että kunnioittakaa luontoa, vaan jos elää sen kanssa koko ajan, se olisi kaikessa mukana. Niin. Mutta siitä ollaan niin erkaannuttu nyt. Niin, kyllä. Se on nimenomaan näin. Se antaisi kyllä ihan toisenlaisen pohjan, jos kaikki perustuu niin luonnon kunnioittamiseen. Ja kyllä ihmiset on nyt heräämässä siihen. Luontoa täytyy säästää. Ja... Se alkaa oikeasti jo konkretisoitumaan. Nyt varmaan tarvitsisi tehdä jotain tyyppisesti. Kyllä. Niin on se vähän niin kuin järkyttävä asia, että tässä niin kuin on niin kuin paljon puhetta ollut niin kuin vuosikymmeniä, mutta sitten niin kuin, että oikeasti vasta aletaan niin kuin tekemään jotakin ja niin kuin heräämään tälle asialle. Mm. Niin kuin vasta nyt, kun onko se nyt sitten kuudes massasukupuuttoaalto menossa. Mm. Että niin kuin pitää olla niin kuin sen luokan niin kuin mittakaavan asia, mitä niin kuin on tapahtunut aikoinaan asteroidien iskeytyessä maahan. Niin. Niin, kun alkaa sitä rinnastusluokkaa olemaan. Se ei auta sitten enää, kun on liian myöhäistä luonnossa. Sanoppa muuta, joo.
Kyllä mä lähden siitä ihan niin lähtökohtaisesti, että ei peli ole pelattu vielä, että kyllä se on vaan kyllä hirveet voimavarat. Kyllä se sieltä sitten vielä potkii sitten pystyy jollakin tavalla. Kun nyt vaan tehdään sen eteen. Niin, kyllä. Koska semmoinenkin skenaario on olemassa, että 1000 vuoden päästä 100-500 asti rikkihappoa. Jos oikein pahasti pääsee kuumenemaan. Nyt voisi olla se hetki, kun mietitään, että se kannattaa tehdä. Toki sitä pieni ihminen voi vaan itse niin yrittää tehdä sen, mitä pystyy ja vaikuttaa. Niin. Pitää vähän katsella tätä teidän linnaunelma. Linnan rakentaminen on ihan hirveän kallista. Joo. Aitan aika paljon itse, mutta totta kai materiaalitkin jo on kalliita. Rahoituspuoli on vähän kysymys vielä. Että ei ole nyt mitään roisoksia. Että... Niin joo. Pitää nyt jotenkin yrittää saada omia bisneksiä etenemään ja sitten uskoa sitten, että... Saa tarpeeksi lainaa ja tontin etsintä on nyt ensimmäinen. Ehkä jonkinlaisia yhteistyökuvioita sitten. Prinsessa esiintymistoiminta, niin se koko ydin on siinä, että lapset pääsee halaamaan prinsessaa. Sitten tulee tämmöinen korona. Ja koko liiketoiminta kielletään 8,5 vuodeksi, niin se iski niin kuin aika pahaa. Ei ihan etänä, ei toiminut sillä tavalla samalla tavalla. Joo, ei se varmaan kyllä. Ei se halaminen etänä kyllä oikein. Kaikkea yritettiin kyllä, on niin kuin päässyt takaisin hommiin, mutta toki niin sitten se asiakaskunta ja kaikki, mitä on rakennettu siihen asti, niin pitää rakentaa nyt alusta, koska niin, lapset on hetken aikaa vaan pieniä. Ja... Niin, niin sitähän joo. Eteenpäin vaan. Eiköhän me vielä nähdä joskus. No ihan varmasti. Kiitos. No niin. Kiitos. Hyvää jatkoa. Mahtava tyyppi. Niin oli. Siis vitsi. Onneksi me tultiin tänne. Täällä on ollut niin kaikkea siistiä. Oli kyllä upea. Voi että tuntuu niin kuin lähti niin kuin eri ihmisenä tuolta pois kuin mitä tuli. Ihanaa. Tekisi mieli mennä kirjoittamaan ja tekemään kaikkea, suunnittelemaan kaikkea uutta. Sellainen inspiroitunut olo. Paitsi ensin Hesburgeriin. Koska me ei mennä tuonne kuvaamaan. Muistakaa tilata meidän kanavaa. No siinähän se jo tuli. Muistakaa tilata meidän kanavaa ja tykätkää ja kaikki. Morjens. Tero ja Milja tässä editissä. Pahoittelut. Me ei ehditty tehdä tätä videota kesän aikana, joten te ette ehdi sinne varsinaiseen Puijumala-puistoon. Mutta kappas vaan. Tällainen juttu. Check this out. Valopolku. 27.10-5.11. Puijumala-puiston veistokset on nähtävillä siellä silloin. Eikö ole siistiä, Milja? Kyllä on, joo. Mahtavaa, menkää sinne valopolkuun katsomaan. Te näette Puijumala-puiston veistokset siellä. Pääsymaksu 4 euroa ja alle 18-vuotiaat ilmaiseksi. Ja Tohlopin metsässä, se on siis Tamperetta, 27.10-5.11. Menkää sinne! Ja me yritetään tehdä seuraava video vähän nopeammin kuin tämä. Heippa, tilatkaa kanava ja tykätkää videoista ja sillä lailla. Good as new. Ei huomaa mitään eroa. Ei.